Mä olen Taru Vähätalo, GoGo-liikuntakeskuksen toimitusjohtaja. GoGo on pirkanmaalainen perheyritys, joka on perustettu 1988. Tämä on meidän 23. toimintavuosi. GoGo-liikuntakeskuksia on tällä hetkellä 3 täyden palvelun liikuntakeskusta ja lisäksi meillä on 3 GoGo Express isoa kuntosalia. Täällä liikuntakeskuksissa olemme panostaneet teidän viihtyvyyteen. Meillä on ryhmäliikuntaa tällä hetkellä 240 tuntia lukujärjestyksessä. Lisäksi meillä on erinomaiset kuntosalit, spinningit, lastenhoidot ja 6 kilpatason squash-kenttää. Tulkaa jutteleen ja kertomaan, kuinka te täällä viihdytte. Teidän viihtyvyys on meille tosi tärkeää. Yours in Fun and Fitness. Moi!